Viikan kotistudiota, terve. Tällä kertaa parvekelähetys. Kesäkuun 24. päivä, juhannuksen jälkeinen maanantai. Hieno keli, taas on lämpenemään päin ja ajattelin, että tässä kuvailen. Katoin vähän miten toi Media Mod toimii, eli siinä on toi mikki. Tämmösen adapterin kautta tuo kameraan kiinni menee ja siinä vissiin siinä mikissä on jotakin. Että se kohtaa tarkemmin sitä ääntä, että katsotaan miten tulee, kun taustalla on tuo moottoritie ja sitten vähän hälyä. Taustalla on tuota urheilijoita, Joonas Rinne keskimmäisenä Suomen ennätyksen omistaja, Samuli Samuelsson, sitten tuo, Sara Lappalainen, joo, kuitenkin. Niin tänään ajattelin tehdä videota triathlonista. Kun on kesä, niin olen käynyt muutaman kerran uimassa, pyöräillytkin olen. Tuli tämmönen mieleen, tämmönen vanha pyöräilykilpailu, tai siis Stamina on tää Jyväskyläinen triathlonklubi, niin mä silloin 2020 liityin siihen, ja heillä oli tämmösiä treenejä, niin tämmönen triplet-niminen treenimuotoinen kilpailu oli semmoinen, että tuossa Köhniön uimarannalta lähdettiin uimaan ja siitä lähdettiin myös pyöräilemään ja sitten myös juoksemaan. Oli se tripletti sen takia, että tätä samaa tehtiin kolmeen kertaan. Uinti oli 200 metriä, sitten sen jälkeen oli pyöräily, se oli 6 kilometriä, sitten sen jälkeen oli tuo noin toi juoksu, se oli kilometri, kohtuu mäkinen se juoksu. Pyöräily oli asfaltilla toki ja meni killerin raviradan sitä vierestä menee autotie, niin sitä edes takaisin. Ja tosiaan uinti se 200 metriä tuossa Köhniön uimarannalla. Se oli kello 6, Staminan treeni tänä siihen aikaan. Mä en tiedä tätä triplettiä useampaan kertaan, mutta itse sen kerran vedin ja siellä oli tuommoinen 1:08 meni aikaa ja 25 kilsaa yhteensä oli se se reenin niin kuin kilometrimäärä. Kattelin tuossa uintiin meni aikaa 6:25, 7:28 ja 7:00. Ja sen uinin jälkeen piti laittaa aina pyöräilykengät jalkaan. Siinä on se pieni vaihto ja sitten polkee se 6 kilometriä. Sitten taas pyöräilyn jälkeen piti vaihtaa lenkkarit jalkaa, sitten se kilometrin juosta. Niin näillä spekseillä sitten sai suorittaa sen. Se itse asiassa vähän jokainen lähti omalla aikataululla, vaikka piti niinku kuudelta lähteä kaikkien suorittamaan. Siinä oli seuran puolesta, se silloin oli Staminan seuran jäsen, niin seuran puolesta valvontaa, että pyörät pysyi siinä ettei niitä varastettu, niin silleen niinku valvonta oli tosiaan niin kamojen suhteen. Noin 6:30-7 minuuttia meni uinti, siinä ilmeisesti annoin tasoitusta parhaimmille. Pyöräily meni 9:33-9:46-10, tämän mukaan 36.2 olisi ollut keskivauhti, ainakin tuossa ensimmäisessä. Ja sitten nämä kilometrin juoksut 4:10-4:04-3:42. Eli sain niin vähän loppukirjakin aikaiseksi siinä juoksussa. Tästä näkyykö, mutta napautan tuota karttakuvaa tuosta, kun se lähtisi päälle. En tiedä lähteekö päälle, mutta vähän näkyy, miten se reitti meni tuossa Köhniöjärven ympäristössä. Sykkeet oli 106-5 korkeimmillaan. Ja se 1:08 meni tosiaan aikaa. Pyöräilyssä 160 syke nousi. Juostessakin 160. Uinnissa kyllä sen mittasi uidessakin sykettä. Mä en tiedä kuinka tarkkaan toi ehkä ei näytä niin hyvin, mutta tämmönen triathlon treeni oli ihan mielenkiintoinen. Sillanpään Tero oli kerran
siinä katselemassa ja otti pari videoklippiä. Laitan sen tähän, uinnista on tulossa. Sitten lähden siitä pyöräilemään. Hyvä! Lenkkarit ota tosta! Jaksaa! Sitten toinen videoklippi vähän myöhemmin tulee. Siinä on juoksusta tulossa ja sitten juoksun jälkeen tosiaan joo, sitten taas uimaan. No niin, nyt on viimeistä viedään. Nämä pari vaihtoa Tero kuvasi videolle, niin siitä inspiroituna keksin tästä treenistä tehdä videon. Tämä oli Stravaankin laitettu tämä segmentti, mutta se ei mulla ottanut sillä kertaa sitä segmenttiä. En tiedä, onko tätä vielä toistettu, mutta hyvä kestävyysharjoitus oli. Ja 2020 tosiaan oli se polvi leikattu vuoden vaihteessa, niin sitten kesällä oli ne aikataulusta enemmän pidemmällä kuin nyt tänä vuonna, niin pääsin jo kilpailemaan siinä loppusyksystä. Siinä oli no veteraanien kymppi oli harjulla, meni 34 minuuttia. Sitten oli SM puolin maraton Vantaalla meni 1:10, että kunto nousi hyvin. Ja siinä oli tuolla Kurikassa oli SM maastot, niin niihin sitten syksyllä pääsin osallistumaan. Aikalla pyöräilyreeneillä ja tosiaan vähän uinilla. Triathlon treenejäkin tuli tosiaan tehty ja kaksi kisaa. No, yksi kisa oli se Kiminkin triathlon tuolla Karstulassa, niin siihen osallistuin. Se on ainut lappukilpailu triathlonin puolella. Tämä oli tämmöinen niin kuin harjoituskilpailu seuran järjestelmä. Niitä oli tosiaan muitakin. Yksi oli Tikkakoskella, siellä missä se duathlon järjestetään, niin siinä pururadalla juostiin ja sitten pyöräiltiin ja tämmöinen myös oli. Ja tosiaan yksi haaste oli Köhniöjärven päässäkäynti Könkkölässä takassa. Oli itse asiassa parin kilometrin uinti, semmoinenkin haaste oli. Ja sitten itse asiassa 5 kilometrin juoksussa Kuokkaan testijuoksureitillä, mutta mä en sitä silloin vetänyt. En juossu ja en muista miten kokonaiskilpailussa pärjäsin, mutta staminan järjestämisiä ihan mukavia leikkimielisiä kisoja siihen aikaan. En tiedä, onko vielä tosiaan näitä tarjolla. Tämmöisillä ajatuksilla niin videon tekoon kuvien kanssa ja tässä katson vähän miten tosiaan tämä ääni kuuluu ja minkälainen kuva tulee. Kesäloma on nyt alkamassa ensimmäinen päivä. No olimme torstaina jo lomalla, mutta toisaalta alkaa viikko ensimmäinen päivä omasta kesälomasta, niin nyt teen tämmöisen videon ja tuossa hieronta sitten tuossa odotteet. On vähän paikat ollut jumissa, juoksin siellä Kiimisen savulenkillä tuon juhannusjuoksun 4:20, silti oli 165 keskisyke, että kertoo vähän tämän hetken juoksukunnosta. Lihakset on aika lailla tukossa, etureidet ja vähän pohkeet yön, että se juoksu ei vielä kulje, mutta juoksutreenejä pystyn tekemään ja huomenna seuraavan kerran. Ja kyllä se siitä kunto nousee tosiaan hyvää vauhtia. Polvi antaa treenata. Ei vielä ihan täysin hyvin taivu, mutta parempaan suuntaan menossa, vaikka omasta mielestä aikataulu on aika ollut tämmöinen niin verkkainen. Kolme kuukautta tuli eilen leikkauksesta täyteen. Mutta näillä mennään ja kesä 2024 on nyt sitten täys hönkä päällä. Ja teen näitä vähän erilaisia päivityksiä. Savulenkistä tein videoin ja juoksuvideon sitä ennen. Ehkä teen jatkossa juoksuvideoita sitten vähän tämmöisiä niin fiilismielisiä, mutta näitä lätinöitä myös edelleenkin. Muuten niin 9 minuuttia täynnä videon tekoon ja hyvät päivän jatkot. Morjesta.